Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen lukijat ja kuulijat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Antti Viljakaisen kanssa Metsäboardista sijoituskohteena ja siinä sivussa vähän myös sellusta. Antti, me päätettiin seurata Metsäboardia edelleen sivusta, niin miksi? Koronapandemia ja siitä seurannut globaalin talouden sakkaus ei mun näkemyksen mukaan tee hyvää myöskään Metsäboardille, vaikka yhtiön kartonkiliiketoiminta onkin suhteellisen efektiivistä. Yli puolet yhtiön kartonkimyynnistä tulee ruokapakkaussektorilta ja lääketeollisuudesta, johon tämä korona ei välttämättä kovin pahasti ainakaan iske, ja lyhyellä tähtäimellä ne vaikutukset voi olla jopa positiivisia, kun pandemiaan varaudutaan. Mutta yhtä kaikki ennusteet on laskenut hieman. Osakekurssi on itse asiassa seilaillut aika vakaasti tästä alkuvuodesta, että ei ihan niin kuin merkittävää negatiivista skenaariota ole myöskään kurssin kautta hinnoiteltu osakkeeseen. Ja sitä kautta osakkeen arvostus ei ole erityisen halpa, että tämän vuoden heikohkolla tuloksella P-luku on noin 17 ja ensi vuoden melko tuntuvalla parannuksella niin noin 14. Ei puhuta vielä niin kuin erityisen halvasta osakkeesta. Osinko tuottu siinä 4% paikkeilla, joka mun näkemyksen mukaan on pitkälti se 12 kuukauden tuotto. Selkeitä niin kuin kiintopisteitä, miksi ottaa riskiä, niin ei löydy vielä mun mielestä Metsäboardissa. Jos pohtii yhtiötä sijoituskohteena siltä kannalta, että mikä sun näkemyksen mukaan on osakkeen käypä arvo, eli niin sanotusti se oikea arvo? Metsäboardilla on potentiaalia tehdä kestävästi semmoista 40-50 sentin EPS. Toisaalta tämän tyyppinen sellukartonkiyhtiö voitaisiin mun mielestä hinnoitella pitkällä aikavälillä P-kertoimella 12-14 suurin piirtein. Ja nämä luvut kertoo yhteen, niin osakkeen käytöksen arvo saadaan karkeasti semmoinen 5-7 euroa osakkeelta, eli nyt ollaan sillä suurin piirtein 5-60, että haarukan sisällä. Ja sitten tämä käypää arvo pikkusen aina tilanteen mukaan elää, riippuen siitä, mikä yleistalouden ja osakemarkkinoiden tilanne on. Mielestäni Metsäboardin kurssi on sillä käyvän arvon harvassa. Kun pohdittiin viime videolla Metsäboardia sijoituskohtana, niin silloin puheenaiheena oli nämä Suomessa meneillään olleet lakot, ja se näkymä ei ollut mitenkään niin kuin valoisa näiden lakkojen vuoksi osittain, toisaalta myös tämän sellun hinnan näkökulmasta. Metsäboardin ohjeistus oli, että tällä ensimmäisellä kvartaalilla tulos tulee laskemaan tuosta edellisestä kvartaalista ja lakkojen kustannus olisi useita miljoonia euroa. Niin saattaako jopa käydä niin, että yhtiö tekee tappiota nyt alkuvuonna tämän lakkojen seurauksena ja toisaalta tämä pahentunut koronavirustilanne? No en usko, että tappiota Metsäboard tekisi. Että niistä lakoistahan yhtiö tiedotti jo, että tulee ykköselle miinus 15 miljoonaa ylimääräistä laskua ja pääosin kakkoselle vielä sitten 5 miljoonaa. Ja tämä koronakriisi ei mun näkemyksen mukaan ihan oleellisesti ole vaikuttanut yhtiöön vielä ykkösellä, koska Metsäboardin päämarkkina-alueet on Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa. Ja näillä alueilla niin tammikuun ja helmikuun oli täysin normaaleja ja teollisuusbisneksi vielä maaliskuussakaan tämä korona ei arkeenkaan isommin ole iskenyt. Niin en niin kuin missään nimessä näin Metsäboard putoisi tappiolle kuin ykkösellä. Että kun ykkösen ennusteet odottaa noin karkeasti 25 miljoonan euron oikaistua liikevoittoa yhtiöltä sekä meillä että viimeisimmällä konsensuksella, mikä olen nähnyt, että kyllä Metsäboardin uskotaan pysyvän voiton puolella myöskin tästä lakosta ja koronapandemiasta huolimatta ykkösellä. Jos näistä sun ennusteista puhutaan lyhyesti, niin onko se niin, että sä odotat, että tänä vuonna tulokseen tapahtuu sellainen notkahdus ja sitten palataan sille kasvavalle tulosuralle ensi vuodesta lähtien? Tälle vuodelle tietysti tapahtuu notkahdus jo pelkästään sen takia, että Q1 meni aika pahasti pilalle lakkojen takia. Mutta jos tämän Q1 lakkorasitukset ja Q2 lakkorasitukset käsittelisi kertakulloinen, niin meidän ennusteet ottaisivat aika vakaata kehitystä Metsäboardille tälle vuodelle ja ensi vuodelle niin kuin näistä oikaistumaan.
johtuu pitkälti siitä, että yhtiön tuloshan tuli reilusti alas jo viime vuonna. Ja varsinkaan tuolla sellumarkkinalla niin ei ihan hirveästi ole varaa, että sieltä tulisi lunta lisää. Kartonkiliikettä on mitään defensiivistä. Näin oikastuna katsottuna, niin uskotaan, että yhtiö pystyy suhteellisen vakaaseen kehitykseen, mutta eihän se taso tietenkään ole missään tapauksessa hyvä. Että kunnolliselle tulostasolle, niin tässä markkinassa Metsäborgikin on aika hankala päästä, kun tämä heikko yleinen talouskehitys rajoittaa kysyntää ja etenkin hinnoittelua. Sä viittasit tuossa jo vähän sen sellumarkkinoihin ja viime aikoina on saatu Kiinasta tietoa, että moni yritys on yrittänyt nostaa niitä selluhintoja siellä markkinoilla. Toki hintaa voidaan aina pyytää lisää, mutta se on eri asia, että maksetaanko sitä. Niin mikä tilanne on sellumarkkinoilla nyt ja miksi selluhinta ylipäätänsä katsotaan Metsävuorissa erityisessä silmällä? No Metsävuorissa sitä katsotaan erityisen tarkasti, koska yhtiön sellutase on merkittävästi ylijäämäinen ja suhteessa yhtiön kokoon niin Metsävuorin selluhevitys on suurin Helsingin pörssin yhtiöistä, mikä se on suhteessa eniten ylijäämäinen. Sen takia sitä seurataan Metsävuorissa erityisen tarkasti. Nyt tosiaan tietyt pelurit Kiinassa yrittää nostaa hintaa. Pohjautuu mun arvion mukaan pitkälti siihen, että toimitukset Kiinaan on ollut aika hyviä koko loppuvuoden ja alkuvuodestakin ihan kohtalaisia. Ne satamavarastojen tasot on laskenut aika paljon. Ja kun muistetaan vielä se tausta, että sellun hinta tuli tosi rajusti alas tuossa vuoden 2019. Ja se taso, missä Kiinassa ollaan, niin on käytännössä siellä niin alhaalla, että osa pelureista tekee sillä negatiivista kassavirtaa. Hinnalla ei ole ajureita alaisista, siis tuottajat pyrkii nostamaan heti, kun markkinatilanne antaa mahdollisuuden. Saa nähdä, miten tämä yritys tulee loppujen lopuksi onnistumaan. Että kyllä mä uskon, että sillä asiakaspäässä suhteellisen kova vastustus on tälle korotukselle, kun huomioidaan, että mihin suuntaan talous on menossa, mihin suuntaan Kiinassa paperi- ja kartonkituotteiden kysyntä on sen talouden mukana todennäköisesti menossa. Hyvin epäselvää on vielä, että onko ne satamavarastot, mitkä on supistunut, niin onko ne käytetty vai onko ne siirtynyt vain satamasta asiakkaan varastotiloihin. Tosiaan nähtäväksi jää, miten onnistuu. Lyhyellä aikavälillä en pitäisi niin kuin mahdottomana, että pieniä korotuksia menee läpi, koska tämä koronapandemia on aiheuttanut myöskin häiriöitä sellun tarjontaa. Tarjontapuoli kiristyy, niin se on ihan samanlainen hintaan nostava ajuri kuin esimerkiksi kysynnän nousu. Mutta kyllä mä niin kuin Q2 loppupuolen ja Q3 osalta olen aikaisempaa niin kuin skeptisempi sellun hinnan suhteen, jos ja kun tämä taloustilanne kehittyy näinkin huonosti, miten se näyttää nyt kehittyvän. Lyhyesti vielä tästä sellusta, niin Metsäpoort tosiaan myös käyttää totta kai sitä raaka-aineena omiin tuotteisiinsa, niin onko tämä selluhinnan nousu yksiselitteisesti niin hyvä asia yhtiölle, kun voisi niin kuin näin suoraan vetää johtopäätöksen? Kyllä se on, koska Metsäboard tuottaa enemmän sellua kuin käyttää, niin sellun hinnan nousu on hyvä asia yhtiölle. Sitten pitää aina muistaa, että vaikka niin kuin kartonkituotteita ei lähtökohtaisesti hinnoitella kustannusten pohjalta, sellun hinnalla tuppaa olemaan dynaamisia vaikutuksia myöskin kartonkien hinnoitteluun, se vaikuttaa niiden tuotantoon. Kyllä Metsävuordille erittäin suotuisa tilanne on, jos sellun hinta on korkealla on ainakin korkealla. Kyllä yhtiön tulos siitä nettona hyötyy selvästi. Kiitos Antti näistä kommenteista. Toivotaan, että se sellun hinta nousee, koska sehän tarkoittaa myös, että maailmantaloudella menee paremmin. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille hyvää kevään jatkoa, vaikka lunta satelee. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Moi moi!